Mikä teema on tänään? Migri. Migri, kyllä. Maahanmuuttovirasto, kyllä. Oletko käynyt siellä, Olga? Puhutko englantia? English? No. Okei, no. Joo. Selin. Joo. Oletko käynyt Migrissä? No, en ole. En ole käynyt koskaan. Joo. Okei. Eli oletko käynyt Migrissä? Joo. Anteeksi. Oletko käynyt Migrissä? Ja Selin sanoi, että en ole. En ole käynyt. Koskaan. Joo, never. En ole käynyt koskaan Migrissä, kyllä. Joo, hyvä. Entä Hussein? Oletko käynyt Migrissä? Niin. Sorry? Yes. Joo. Kyllä. Joo, okei. Okay. Joo, kyllä. Olen käynyt Migrissä. Joo. Olen käynyt Migrissä. Joo. Olen käynyt Migrissä. Hyvä. Okei, hetki pieni. No niin. Hyvä. Entä Olga, oletko käynyt Migrissä? En ole käynyt. En ole käynyt. Okei. Okay. En ole käynyt Migrissä. En ole käynyt koskaan. Joo. Okei. Okay. No. Joo. Mennään eteenpäin. Migri. Joo. Helpot kysymykset nyt. Joo, kysy ja vastaa. Hussein. Jovi. Joo. Mikä sun etunimi on? Etunimi. Etunimi Hussein. No niin. Joo. Etunimi Hussein. Kyllä. Miten se kirjoitetaan? H. Joo, okei. Okay. U. Hyvä. Kaksi S. Joo. I. Joo. Okei. Okay. Not I. An. Joo. An. An. Joo, Hussein. Joo. No niin. N, niin kuin Niina esimerkiksi, kyllä, Hussein. Joo. Joo. Mikä sun sukunimi on? Sukunimi. Joo. Sukunimi Hassan. Okei. Okay. Sukunimi Hassan. Miten se kirjoitetaan? H. Joo. A. Hyvä. Kaksi S. Hyvä. A. Joo. An. Anna. Joo. Niin kuin Niina. Okei, okay, hyvä. Hussein Hassan. Joo. Joo. Kyllä. Etunimi ja sukunimi. Terve. Tervetuloa. Joo. Etunimi Kiitos. Ja sukunimi. Kyllä. Hyvä. Okei, okay, nyt Hussein. Kysy Joo. Olgalta. Kysy tämä kysymys. Olga. Joo. Joo, okei. Okay. Minkäikin sinä olet? Joo. Minkä ikäinen sinä olet? Joo, minkä ikäinen sinä olet? Esimerkiksi mä oon 40 vuotta. Joo. Olka? Minkä ikäinen sinä olet? Mä oon 30
36 vuotta. Hyvä. Joo, 36 vuotta. Joo. 36. Joo, 36 vuotta. Hyvä. Eli tämä ikä. Ikä. Joo. Ikä. Aha. Minkä ikäinen sinä olet? Hyvä. Mm-hmm. Joo. Olka, onko sinulla lapsia? Joo. Yksi, kaksi. Kaksi. Joo. Kaksi. Mulla on kaksi. Lasta. Kaksi lasta, kyllä. Kaksi lasta, lapset, lapsi, alaikäinen. Alaikäinen lapsi. Joo. Onko Hussein alaikäinen? Hussein, joo. Oletko sinä? Oletko alaikäinen? Oletko lapsi? Ei lapsi, alaikäinen. Joo. Joo. Oletko sinä lapsi? Minä? Et. Joo, ei. Sinä. Et. Et. Aikäinen. Joo, sinä olet aikuinen, kyllä. Joo. Joo, täysi-ikäinen. No niin, alaikäinen, se on lapsi. Joo, lapsi. Hussein, onko sulla lapsia? Ei. Ei. Joo. Ei mulla lapsi. Hyvä. Joo, mulla ei. Ei ole. Ei, ei ole lapsia. Ei ole lapsia. Hyvä. Okei. Hussein, kysy Noelilta. Noel on täällä. Tämä. Okei. Okay. Joo. Oletko naimisissa? Noel. Joo. Mä oon naimisissa. Hyvä. Oletko naimisissa suomalaisen kanssa? Ei oo. Ahaa, okei. Okay. Joo, mä oon naimisissa. Kyllä, mä oon eronnut. Mä oon eronnut. Eli en ole naimisissa. Joo. Okei. Okay. Olen eronnut. Eli tämä on siviilisääty. Joo, sinun. Siviilisääty, tämä. Pieni hetki. Joo. Mitä tarkoittaa siviilisääty, Noel? Kun sinä olet naimisissa. Tai... Hyvä. Joo, kyllä. Sinku? Joo, joo, kyllä. Naimaton, naimisissa tai ei naimaton. Mä oon naimaton. Naimaton ei naimisissa. Joo. Moi opettaja. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Joo. Minä kaveri Hussein. Mikä sun nimi on? Etunimi? Nadia. Nadia. Okei. Okay, tervetuloa. Entä sun sukunimi? Min sukunimi Srihi. Srihi. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Entä sun ikä? Mitä? Anteeksi? Joo, minkä ikäinen sä olet? Minä 34 vuotta. Joo, 34, minkä? Kyllä. Onko sulla lapsia? Joo, kyllä, kaksi lasta. Kaksi lasta, joo. Entä sun siviilisääty? Yksinhuoltaja. Okei. Okay. Oletko naimaton? Joo, kyllä. Joo, olet naimaton. No niin, yksi huoltaja. Joo, joo, hyvä. Missä sä asut, Nadia? Helsingissä. Okei, okay. Joo, missä asut? Mä asun Helsingissä. Okei, okay. Eli tämä on sinun asuinpaikka, kunta. Niinkö, Nadia?
Joo. Joo, tämä. Ja niin on sinä asut. Minä asun Helsingissä Malmikartanossa. Hyvä, joo joo. Eli tämä Helsinki on sun asuinpaikkakunta. Joo, missä sä asut, kyllä. Joo, Nadia. Joo. Kysy nyt pieni hetki, mä katson, ketkä kaikki on täällä. Selin on täällä. Seliniltä. Nadia, kysy. Joo, kysymys tämä. 7. Mikä on sinun asut? Ah, tämä. Missä sä asut? Ah, anteeksi, missä sinä asut? Ei mitään, eikö mä luulin, että... Joo, joo, ei mitään. Selin, missä sä asut? Minä asun minä asun Istanbulissa, Turkissa. Joo. Mä asun Istanbulissa. Joo. Joo, Turkissa. Onko se Turkin pääkaupunki? Ei ole. Se on Ankara. Okei, joo. Mutta on iso, onko iso kaupunki tämä? Joo, kyllä. Joo, kyllä, ei ole pieni, kyllä. No minä en kysy sitten, mikä on sinun osoite. Joo. Joo, okay. Selin, kysy sinä, keneltä haluat. Kysy, numero 7. Minä. Joo. Okei, okay, mikä sun nimi on? Minä, Nadia, ja sinä? Okei. Okay. Joo, Selin. Okei. Okay. Nadia, mikä on sinun osoite? Minä asun Helsingissä. Joo. Entä osoite? Lähiosoite? Lähiosoite Kartanonkaari 35. Joo. Okei. Okay. No, minä kirjoitan esimerkiksi Tervolantie. Mitä se tarkoittaa? Tervolantie. Nadia, mitä se tarkoittaa? Tervolantie. Tervolantie? Anteeksi, emmelä. Tämä osoite. Joo, osoite. Lähiosoite. Lähiosoite. Joo. Eli kadun nimi, tämä katu, street. Joo. Joo. Kadun nimi ja tämä? Ja numero. Kotiin. Talon numero. Joo. Joo, talo. Kyllä. Kyllä, tämä on lähiosoite. Joo. Sitten olisi postinumero. Postinumero esimerkiksi. 04300. 00. Joo. Tämä on postinumero, kyllä. Postinumero. Joo, hyvä. Ja puhelinnumero. No, vaikka... No joo, 040123456 7. Joo, puhelinnumero. Okei. Okay. Milloin sinä muutit Suomen? Milloin muutit Suomen? Kuinka sinä asut Suomessa? Milloin? Mä muutin Suomen. Muutin Suomen. Vuonna. Ah, okay. 2012. Minä... Joo. Entä sinä? Nadia. 2000. Joo, puhu. 2000. Mä muutin. Mä muutin Suomessa 2000. Ei Suomessa. Ei. Ah, okay. Mihin? Suomeen. Suomi. Joo. 2000. Joo. 2000. 2000. Nadia. Tämä. Ei, 16. Okei. Joo. Joo, 2016. Kyllä. Joo, vuonna 2016. Kyllä. Nyt kysy Husseinilta, Nadia. Okei. Okay. Hussein.
Mitä? Ota vaikka sama kysymys tämä. Okay. Milloin sinä muutit Suomeen? Joo. Me muutin Suomeen vuonna 2018. 2018, okei. Okay. Joo. Eli sä olet asunut Suomessa 3 vuotta. 3 vuotta. Usein. Joo. 3 vuotta, kyllä. No entä pieni hetki, mä katson nopeasti, ketkä kaikki täällä on. Odota. Tässä on se lista. Maria on täällä. Maria. Maria? Ei Maria, ehkä ei halua puhua. Natalia on täällä. Joo. Natalia, joo. Milloin moikka Maria sinä... täällä. Ja Maria on täällä. Joo, mä hoitan lapsi, siksi okay. Mä laitan kiinni. Joo, joo. Mutta joo. Kuuntelen. Joo, sulla oli mikki kiinni. Kyllä. Kiinni. Milloin, kyllä. Milloin sä muutit Suomeen, Maria? Pieni hetki, pitää muistaa, se on viisi vuotta sitten. Joo, muuten Suomen 5 vuotta sitten. Kyllä, kyllä, kyllä. 5 vuotta sitten. Kyllä. Joo, 5 years ago, kyllä. Yeah. Mistä sä muutit tänne? Muutin Keniasta. Keniasta? Kenia? Kyllä. Onko? Joo. Missä se on? Joo. Kenia, Etelä-Afrikassa. Ai joo, okei. Okay. Kyllä. Mä muutin Suomeen Keniasta. Keniasta, joo, joka on Etelä-Afrikassa, kyllä. Hyvä. Onko sulla lapsia, Maria? On, yksi lasta. Yksi lapsi? Yksi lapsi. Joo, yksi alaikäinen. Aha. Joo. Okei. Okay. Entä sun siviilisääty? On naimisissa. Naimisissa. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos paljon. Joo. Kiitos Maria. Entä kiitos. Natalia? Joo. Natalia, on. Milloin sinä muutit Suomeen? Mä muutin Suomeen 1,5 vuotta sitten. 1,5 vuotta sitten. Joo. Tosi vähän aika Suomessa. Mutta puhut jo hyvin. Opiskelin joka päivä. No niin, joo, siltä tuntuu kyllä. Siltä tuntuu. Mistä sä muutit Suomeen? Mä muutin Venäjältä, Pietarista. Pietarista, joo, Venäjältä, kyllä. Onko sulla lapsia, alaikäisiä? Ei ole. Milloin on lapsi, mutta hän jo aikuinen, 22 vuotta. No niin, aikuinen lapsi, kyllä. Entä sinun siviilisääty? Joo, minä olin naimisissa. Naimisissa. Naimisissa, joo. Entä sun asuinpaikkakunta? Olin asunut Silinjärvellä. Se on Kuopion lähellä. Joo, joo, 1,5 vuotta siellä. Joo. Jo. Kyllä, kyllä, kiitos. Kiitos sinulle, kyllä. Hyvä. Simon, tervetuloa. Terve. Joo, terve. Terve. No niin, jatketaan. Katsotaan, mistä ja mihin. Mistä ja mihin. Eli mistä sä muutit ja mihin sä muutit. Tämän. Joo, mistä, mistä ja mihin. From, mihin, where to. Kyllä. Okei. Okay. Italia, mistä? Italiasta. Hyvä. Mihin? Suomin. Suomeen. Men. Joo. Jaa. Suomeen, kyllä. Joo. Sä muutit Suomeen mistä, Simon? Mistä sä muutit? Suomiasta. Joo. Sinä muutit Suomeen mistä? Ehkä... From Russia? Ah, kyllä. Joo. Me. Joo. Yeah.
Minä muutin Suomen Venäjällässä. Venäjältä. Joo. Ah, mistä? Venäjältä. Venäjältä, kyllä. Joo. Mistä? Joo, Italiasta, Portugalista, Ruotsista, mutta Venäjältä. Joo. Kyllä. On hyvä muistaa. It's good to remember that Russia is a little bit different. Kyllä. Mä muutin Suomen Venäjältä. Joo. Hyvä. Entä Italia? Se on mistä? Italiasta. Italiasta. Mihin? Suomen. Joo, joo. Esimerkiksi kuka? Leena muutti Suomeen Italiasta. Ymmärrätkö sen? Kyllä. Leena muutti Suomeen Italiasta. Do you understand? Yes. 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 Hyvä. Hyvä. Joo. Espanja. Mistä? Espanjasta. Joo. Espanjasta mihin? Suomeen. Hyvä. Espanjasta. Leena muutti Suomen Espanjasta. Joo. Tämä? Itävaltasta. Itävalta. Joo. Okei. Okay. Eli tämä. Noin. Joo, kato. Itävalla. Joo. Mistä? Mistä Itävalla? Itävallasta. Tosi hyvä. Joo, kyllä. Eli Espanjasta oli Espanjasta Itävallasta. Joo. Turkki, esimerkiksi Selin. Joo. Kohta muuttaa. Selin kohta muuttaa Suomeen. Joo. Mistä Selin? Turkista Suomeen. Turkista, kyllä. Turkista Suomeen. Joo. Venäjä, Selin. Joo, Venäjältä Suomeen. Venäjältä, joo. Venäjältä esimerkiksi kuka oli? Natalia. Natalia muutti Suomeen Venäjältä. Joo. Venäjältä. Irak. Missä? Irakissa. Hussein. Joo. Oletko irakilainen? Ei, eritrealainen. Aha, okei, okay, anteeksi. Joo, mä luulen, että Irakista, kyllä. Irakista Suomeen. Joo, Nigeria. Minä, Nigeriasta Suomi. Hyvä. Afrika. Kuka sä oot? Suomi. Onko Maria vai ei? Ei, minä, Nadia. Ai Nadia, no niin, Nadia tuli Nigeriasta, kyllä. Minä ei Nigeriasta, anteeksi, minä Marokosta. Afrika. Okay. Nigeria. Marokosta. Joo, mutta Nigeria on, onko Afrikassa? On. Joo, kyllä. Nigeria. Joo. Kyllä. Ja vielä Saksa. Mistä? Saksasta. Saksasta. Joo, Saksasta Suomeen. Kuka tuli Saksasta? Ei. Ei. Okei. Okay. Saksasta Suomeen. Joo. Saksasta Suomeen, kyllä. Tulla tai muuttaa. Tulla, mä tulin. Sinä puhut, mä tulin Venäjältä. I came. Joo, tai mä muutin Venäjältä Suomeen. Joo. If I remember right in English, it's to move. Yes, se mä... Yeah, joo. Yes. Yes, okei, okay. Hyvä. Me tulin Italiasta. Kuka? Hussein. Italiasta? Niin. Okei. Okay. Nadia Espanjasta. Nadia tuli Espanjasta. Joo. Ja Hussein tuli Italiasta. Joo. Seman tuli ehkä Venäjältä. Joo, Venäjältä kyllä. Ja Maria
tuli Keniasta. Hyvä. Natalia Venäjältä tuli ja Selin kohta tulee sun. Welcome. Kohta tulee Turkista tänne Suomeen. Hyvä. Kiitos. Seuraava. Next. Joo. Mikä se on? Katsotaan. Mikä tämä on? Passi. Passi. Joo. Onko Nadjalla suomalainen passi? Ei. Ei. No, miksi? Ei. Miksi ei? Koska minä asun Suomessa 5 vuotta ja minä ei puhun Suomiin vähän Suomi. Okei, okei. Haluatko suomalaisen kyllä passin? Kyllä, joo. Koska minä lapset Suomessa. Joo, onko sun lapset suomalaisia? Joo, kyllä. Okei, no niin. Hyvä. Ja sinä kiitos haluat hakea. Mä kyllä haluan hakea Suomen, joo, Suomen kansalaisuutta. Kansalaisuutta. Joo. What is it in English? I don't know. Finnish. What is it in English? Sorry. Citizenship. Citizenship. Joo, joo. Kiitos. Kyllä. Kyllä. Haluan hakea Suomen kansalaisuutta. Joo. Kuka haluaa? Nadia haluaa? Kaikki opettajat. Kaikki haluaa. Hussein, haluatko suomalaisen passin? Joo, kyllä haluaisin. Joo, no niin. Noel, haluatko suomalaisen passin? Miksi ei? Miksi ei? No niin, Seman passi, suomalainen. Kyllä, kyllä. Joo, why not? Miksi ei? Miksi ei? Kyllä. Hyvä. Ja tämä on mikä? Henkilökortti. Henkilökortti. Joo. Onko Nadjalla henkilökortti? Joo, kyllä. On. No niin. Hyvä. Onneksi. Fortunately you have it. Joo. Mulla on henkilökortti. Joo. Mutta ei ole vielä suomalaista passia. Tämä? Ajokortti. Ajokortti. Onko sulla? Joo, kyllä. On. No niin. Joo. Hyvä. Osaatko ajaa autoa? Ei. Bussi ja juna. Okei. No niin. Joo. Onko sulla siis bussi? Oma? Ei. Onko? Ei. Okei. No niin. On ajokortti. Joo. Ja osaat ajaa busseja ja sitten juna vielä. Joo, hyvä juttu, hieno juttu kyllä. Ajokortti, henkilökortti, passi ja mikä se on? Oleskelulupa. No niin, oleskelu. Joo, oleskelulupa. Hyvä. Nyt oleskelulupa. Oleskelulupa. Voi olla ensimmäinen, voi olla jatkolupa, voi olla pysyvä. Ymmärrättekö? Do you understand? Kyllä. Ensimmäinen, jatkolupa, pysyvä. Seman? Kyllä, joo. Joo. Onko sulla jatkolupa nyt? Seman? Ja kyllä minä. Joo. Sulla. Mulla. Mulla, jo. Sulla on jatkolupa. Mulla on jatkolupa. Kyllä. Joo. Mulla on jatkolupa. Joo. Mm-hmm. Ensimmäinen. 9 vuodeksi. 1 vuosi. Niinkö? Joo. 1 vuosi. Ensimmäinen. Jatkolupa. Oliko 4 vuotta? For 4 years. Yes, I'm right. Hussein? Seman? Yes, Natalia?
Joo, joo. Ja sitten pysyvä. Sitten pysyvä. Forever. Ikuisesti. Ikuisesti sitten. Joo. Okei. Okay. Forever. Hussein, onko sulla pysyvä oleskelulupa? Ei. Minkälainen ei sulla on? Onko sulla jatkolupa? Jatkolupa mulla. Nyt jatkolupa, joo. Joo. Kyllä. Ja sitten joko pysyvä oleskelulupa tai Suomen kansalaisuus. Joo. Kyllä, eli jatkolupa ja sen jälkeen tämä. Joo. Tai Suomen kansalaisuus. Tai Suomen kansalaisuus. Finnish citizenship. Yes? Joo. This one or this one? Kyllä. Tämä tai tämä. Joo, kumpi sopii Hussein? Which one? Which one suits best to you? Joo, ensimmäinen pysyvä. Joo. Koska mulla ei diplomi. Mitä ei? Anteeksi. Ei diplomi suomen kieli. Aha, okei. Joo, joo. Eli joo, suomen kieli ei ole. Joo, okei. Okay. Eli suomen kieli ei ole hyvä. Joo, vielä. Vähän. Joo. Niin. Ja onko työpaikka? Ei. Työpaikka? Ei. Ei. Okei. Okay. Ei ole ammattia. Joo, ja ei ole ammattia. Työpaikka. Ei. Onni. Eli jatkolupa ja sitten pysyvä. Joo. Joo, mä hakea. Mä haen pysyvä oleskelulupaa. Joo. Joo. Mä haen pysyvä oleskelulupaa. Kyllä. Mun suomen kieli, mun suomi ei ole hyvä. Joo. Ja mulla ei ole työpaikka. Työpaikka, joo. Eli mä en ole töissä. En ole töissä. Voi voi, Hussein. No, joo, joo. Mutta sinä opiskelet suomen kieltä, niinkö? Joo, niin, opiskelet, kyllä. Kyllä, ja saat työpaikan ja sitten saat Suomen kansalaisuuden. Joo. Joo, mulla haluan. Kyllä. Kyllä. Suomen kieli ja haluan ja peruskoulu. Okei. Joo. Ja haluan työpaikan. Joko vai hakemassa työpaikan. Hän vasta ei. Ei, okei. Ei, koska... ei. Miksi ei? Koska suomen kieli. Koska ei todistuu suomen kieli. Joo. Okei. Okei. Joo. Ykitesti. Ja ykitesti. Niin. Joo. Ykitesti. No niin. Elikkä suomen kansalaisuus. Kohta me itketään teidän kanssa täällä. Soon we cry. Joo. Mullakaan ei ole suomen kansalaisuutta. No niin, joo. Okei. Suomen kansalaisuus. Joo. Eli miten sinä saat Suomen kansalaisuuden? Joo. Mitä on tärkeää? Mitä on tärkeää? Noel, lue. Voisitko lukea? Joo. Joo. Kuinka kauan sinä olet asunut Suomessa? Kyllä. Kuinka kauan sinä olet asunut Suomessa, Noel? Joo, minä olen asunut Suomessa 2 vuotta. 2 vuotta, okei. Okay. Ei sinulle nyt Suomen kansalaisuutta. Ei vielä. Ei vielä. Joo,
kaksi vuotta. Joo. Joo. Noel on asunut Suomessa. Joo. Eli kaksi vuotta ei Suomen kansalaisuutta. Ei. Kaksi vuotta. Tosi vähän aikaa. Joo. No niin. Entä kuka sitten Semen, kuinka kauan sinä olet asunut Suomessa? Mä olen Suomessa 3,5 vuotta. Joo, 3,5 vuotta. Semen on asunut Suomessa. Okei. Okay. Ei Suomen kansalaisuutta vielä. Yes? Semen. No, not yet. Citizenship. Kyllä. Joo. Ei kansalaisuus. Joo, ei vielä. Not yet. Ei vielä. Kyllä, ei vielä. Joo, liian vähän aikaa. Yes, too little time. Yes? Terve. Terve, joo. Joo. Kyllä, little how too near. Kyllä, kyllä. Okei. Kuinka kauan sinä olet asunut Suomessa, että sinä saat Suomen kansalaisuuden? Hussein, Nadia, Maria, Natalia. Nadia, ole hyvä. Kiitos, koska minä ja Hussein sama ryhmä. No niin, okei. Okay. Sä oot lady. Jo. Nadia, moi. Hussein, moi. Alla, bravo. Nadia, kuinka kauan olet asunut täällä? 5 vuotta. Ja tervetuloa Sumaija, sama ryhmä. Joo, 5 vuotta. 5 vuotta. Onko hyvä tämä? Joo. 5 vuotta. On hyvä, kyllä. Kiitos. Joo, on hyvä. Eli sinä saat ehkä Suomen kansalaisuuden. Minä odotan, mitä nimi? Suomen kansalaisuus. Minä odotan kansalaisuus. Oletko hakenut? Joo, kyllä. Okei. Okay. No niin, Nadia on hakenut. Hyvä, koska minä 5 vuotta on hyvä. Minä odotan. Joo. Migre, minä odotan. Kyllä. Okay, hyvä. Eli tämä on tärkeä. This one is important. Tämä on tärkeä. Kuinka monta vuotta olet asunut Suomessa? Ja oletko töissä? Oletko? Nadia, oletko töissä? Minä ei. Okei, mutta oletko naimisissa? Olet naimisissa, niinkö? Joo. Töissä. Ei. Joo, en ole töissä. En ole, ei. Hyvä. Mutta olet naimisissa. Joo, kyllä. Sinä olet naimisissa, kyllä. Se on hyvä asia. Joo. Eli jos sinulla ei ole työpaikka, mutta olet naimisissa, joo. Se on hyvä. Se on hyvä, kyllä. Joo. Puhutko suomea? Vähän. Joo. Eli pitäisi olla keskitaso, intermediate. Joo. Minä puhun vähän espanjaa ja ranskaa. Okay. Joo, vähän espanjaa ja ranskaa. Entä sinun suomen kieli? Joo, minä ja Hussein ja joo. Ja mitä nimi? Sumaija, tämä ryhmä. Okei. Okay. Onko perustaso nyt? Joo, kyllä. Perustaso, kyllä. Eli perustaso, beginner, ei ole tosi hyvä. Tämä. Ja ykitesti, puhuminen, kirjoittaminen. Miten sinä puhut?
suomeksi? Miten sinä kirjoitat suomeksi? Puheen ymmärtäminen. Miten sinä ymmärrät, kun suomalainen puhuu? Ja tekstin ymmärtäminen. Ymmärrätkö sä tekstin? Joo. Joo. Kyllä. Simon, ymmärrätkö nämä kaikki? Do you understand all of these? Joo, joo. Joo, kyllä. Eli esimerkiksi yki-testi, tämä ja tämä riittää, enough. Tai... Mitä, anteeksi, joo. Mitä tarkoittaa yki-testi? Yki-testi. Yki. Vai, anteeksi. Onko... Joo. Joo, joo. Yki. Yki-testi. Tämä. Kyllä. Eli jos sinä haluat Suomen kansalaisuuden. Joo, nyt ymmärrän. Kiitos. Jos haluat olla suomalainen, sitten menet ykitestin. Joo, ykitesti. Kyllä. Ja 4 osaa. Eli tämä 1, 2, 3, 4. Ja jos 2 riittää, 2 enough to do well. Joo, esimerkiksi puhuminen ja tekstin ymmärtäminen, ok. Tai nämä, ok. Joo, tai nämä, ok. Joo. Eli ei edes kaikkea, ei kaikkea. Vain 2. Kyllä. Sitten, mikä on tärkeää? What else is important? Maksatko laskuja? Do you pay your bills? Kyllä. Yeah. Maksan. Joo, maksan, kyllä. Regularly, säännöllisesti. Joo, maksan laskuja. Ja vuokra. Ja vuokra. Jos, jos joo, ei maksa, tulen tiliotto. Kyllä, kyllä. Vuokra, vesi. Lasku esimerkiksi tai sähkölasku, puhelinlasku, joo. Eli kyllä, minä maksan laskuja, hyvä. Onko rikoksia? Any crimes? Ei. ei, kyllä, hyvä. Eli 5 vuotta on hyvä, okei. Okay. Olen töissä, joo, tai en ole töissä, mutta olen naimisissa, joo. Puhun suomea tosi hyvin, joo, ykitesti, ok, hyvä, maksan laskuja. En ole tehnyt rikoksia, olen hyvä ihminen, ja mitä? Mitä mä saan? Kansalaisuus. Kyllä. Mä saan Suomen kansalaisuuden. Joo, usein. Suomen kansalaisuuden. Kyllä. Joo. Hyvä. Monta vuotta on tärkeää hakemaan Suomen kansalaisuus, koska esimerkiksi olen asunut Suomessa 4 vuotta. Oletko naimisissa? Oletko? Ei. Et ole naimisissa, joo. Entä mutta sitten sinun perhe. Joo, sinulla on perhe. Sinun kielitaitotaso, tämä ykitesti, onko ok? Joo. On? Okei. Okay. Ei ole onko sinulla? Vielä, ei ole vielä, mutta ei vielä. Haluaisin, okay. Joo, okei. Okay. Eli mitä sä... pieni hetki. Eli ykitesti. Mikä sun nimi on? Anteeksi. Somaja. Joo, Somaja. Kyllä. Eli ykitesti. Sun on hyvä nyt valmistautua ykitestin. Kuuletko? Joo, kuulen. Jos joo. On 4 vuotta, onko riittää tässä vuotta Suomen kansalaisuus? 4 vuotta. Oletko asunut ihan koko ajan täällä? Joo, 4 vuotta ja mä en menin. Joo.
Okei, okay, 4 vuotta. Ja jos tämä ykitesti, jos menee hyvin, kyllä, sitten riittää. Joo, jos ykitesti menee hyvin. Joo, joo, eli kiitos. Sun hyvä, olisi hyvä miettiä nyt sitä ykitestiä, kyllä. Joo, joo. Tässä on hyvä idea. Joo, joo, on hyvä idea, kyllä. On idea, hyvä joo. Idea. Joo, kiitos sulle. Hyvä, mitä muuta? Mä unohdin, mitä mä halusin sanoa. No, ei se mitään. Ahaa, mitä se maksaa? Eli tuo hakemus. Kun sinä haet Suomen kansalaisuutta, mitä se maksaa? Mitä se maksaa? Somaya, Nadia, Hussein? Mä en ymmärrä, anteeksi. Joo, kun jos sinä haluat hakea Suomen kansalaisuutta, mitä se maksaa? Kuinka paljon... euroa se maksaa, jos tietokoneella, mutta jos paperi, sinä kirjoitat paperille, sitten 590, oliko se, jos minä muistan nyt oikein. If I remember right now, so, yes, eli jos tietokone, sähköisesti tietokoneella tämä, joo. Ja jos paperi, paper, just like you fill in papers, like real papers, so tämä, joo, 590 sitten, jos mä muistan oikein, toivottavasti, joo. Kyllä, okei, okay. Onko halpa hinta, is it cheap? Kallis. Ei, on tosi kallis. Joo, joo, on tosi kallis hinta, kyllä. Kyllä, mutta se maksaa. Joo, se maksaa kyllä. Noin. Ja ykitesti, mitä ykitesti maksaa? Kuka muistaa? Usein? Ei? Joo. Ykitesti. Mitä se maksaa? 140 euroa. Joo. Joo, keskitasolla. Joo, 140, kyllä. Joo, tämä ykitesti. Joo, joo. Joo, hyvä. No niin, okei. Kyllä, eli hyvä, on hyvä olla töissä. Joo, tienat rahaa, menet ykitestien ja sitten haet Suomen kansalaisuutta. Kun haen kansalaisuutta. Kyllä, kyllä. Esimerkiksi jos ihmissä haluaisin oppi paljon erilainen ykitesti, onko koulu, lyhyt koulu esimerkiksi 1 kuukautta tai 2 viikkoa, onko? Kyllä, joo, on. Ei kun 2 viikkoa, 2 kuukautta. Se meillä ykikurssi, se on 2 kuukautta, ykiintensiivikurssi, mutta voit ottaa yhteyttä minun, jos haluat, mä kerron lisää, ei nyt. Mä haluaisin. Kyllä, kyllä. Koska mä haluaisin, ymmärrän paljon. Joo. Mitä nyt en ymmärrä, niin joo, lisää mä haluaisin. Kyllä. No niin. Kirjoita minulle viesti. Joo. Kiitos paljon. Ja puhutaan siitä. Mä kerron. Onko WhatsAppi sulla? Kyllä, kyllä. Joo, no niin, yes. Kiitos. Jo. Ja minä opettaja, Sumaija. Joo, kiitos, kyllä. Odotan viestiä. No niin, kiitos.
nyt me lopetetaan. Nyt kiitos paljon, että tulitte tänne tänään ja me nähdään ensi viikon perjantaina. Kiitos opettaja. Joo, kiitos. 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 Moi vaan viikonloppuun. Kiitos opettaja. Joo, samoin. Tai opettaja, hauska tutustua. Kiitos.